Panimolaitteiden käyttöönotto-ohje. Eli kaikkihan lähtee tosiaan siitä, että otetaan täältä korkki pois kekistä. Sitten otetaan kekiliitin, asetetaan se tähän tankkiin niin, että se ensin loksahtaa alas, jonka jälkeen se väännetään vielä niin sanotusti lukkoon. Eli tässä vaiheessa kekiliitin ei enää irtoa tankista nostamalla. Sitten vaan painetaan musta nappula pohjaan ja painetaan se lukkoon siihen. Eli tässä vaiheessa se ei liiku sitten enää sivuttainkaan. Seuraavaksi laitetaan hiilidioksidi kiinni. Eli katsotaan tuossa ensin linjaan, jonka jälkeen kiristetään käsin ihan niin pitkälle kuin menee. Jonka jälkeen avaimella kiristämme loppuun ja ei tosiaan kaksin käsin, vaan suht rauhallisesti. Ja tässä vaiheessa on tärkeää muistaa, kun avataan hiilidioksidipullo ensimmäistä kertaa, kuunnellaan ihan vierestä vähän, että se ei jää vahingossakaan suhisemaan, niin saadaan olut virtaamaan ihan loppuun asti. Ja tämän jälkeen meillä on enää laittaa sähköihin laite. Laite käynnistyy, jonka jälkeen kun se siitä sammuttaa tai sammuu, niin sitten on hyvä kaataakin jo olutta tuoppiin. Ja ensimmäisellä kerran käyttöön ottaessa on hyvä muistaa, että laitteesta tulee vettä sieltä vähän alkuun, mutta sitten se muuttuukin olueksi heti.